se... Onneksi olkoon kana. Ääni se on sisällytetty. Ei kuule mainaa. Enkä ovatko kaikki party? Painat katot ylhäältä, että sisällytä ääneni. Kaikki tekee sen nyt, kaikki tekee sen nyt. Mä tein sen. Tee sääkin, vitulaisesti. Tee sääkin se, mäkin striimaan nyt. Tee mulle se. Mä tein sen. Joo, elikkä moro, tässä taas sen nimimerkki. Tänään me taas pelataan noitten Jonneen. Laita somalikomentaja kans silleen, et sun ääni Joo, kuuluu. pistin joo. Voi olla meidän kahden striimin. Pistin joo. No ei ole. On pakko, jokainen laittaa sen nyt. Lähetään Jonneen vähän kiroilee. Vaan tässä Battlefield Hardlineen. Mä lähes sitä nappahkin näin, niin valitettavasti pääset pelaamaan sitä. Avaa party, ja sit se oli ylhäällä. Saattaa olla Sisällytä vähän äänen. paskalaatu, mut... Mitä vittua, saattaa olla vähän paskalaatu. Ui vittu. Jep, Paskalaatu, mut limapaikka on silti oma. Tulee niinku Mistä YouTube min video. katso toi striimiä? No Twitchistä sä kuule meitä Twitchistä. kattoo striimiä. Ottakas hetki. No sit sä avaat mun profiilin boksille ja sit sieltä jotain liity lähetyksen tai jotain. Okay. No se vielä ääni kuuluu tossa munkin striimissä. Juokse, no niin. En mä pysty liittyy. Näytä profiili. Tää on varmaan mun pisin video. Mä oon puhunut teidän Ei päällä. vaan, niin, näytä profiili. Mitä täältä? Jotain. Lukeeks sä jotain, että striimaa täällä? Liity lähetykseen nyt. Joku muu täältä kuitenkin on silleen, kun vitu pässi, kun saa joinaa striimiin. No. Jaa. Mitäs? Mulla menee ihan vitu paskasti, mutta... Mutta Joo. tekee. No on silti plussilla. Tuli moottoripyörä. Tää on teini. Riippu. Näillä jollain näillä sitä uutta nappahkin, niin mä otan, että oot nyt päästä pelaan kanssa sitä, mutta... Eikö sitä oma niinku osaa hallita pyörää? Sä et osaa pelata somali. Katoksa sä mun pelityyliin? Tässä sit striimaa 2 jälkeen hämään. Jumalauta, tää räjähtää. Jos ette tiennyt sitten, että kun mä pistän tän striimin YouTubeen, kun säilyttää se striimi sinne Twitchiin. Mulla on 2 katsojaa. Mulla on nolla enemmänkin ottaa tätä niinku YouTubeen. No niin, tapa se nyt! Pitäisikö mennä ihan vittu? No anteeks, mä en osaa tappaa kissoja. Se tappaa sitä kissaa. Täynnä. Joo, siinä on sniper, 2 tyyppiä. Blablabla. Mä hyvä ampumus. Vitun anaali. Labataan assalttia sitten. Mä en oo kattonut M-visasteet pitkään aikaa, niin tää nyt vähän näyttää tämmöset paskaiset pelaaminen. Mun mummokin osaa pelata paremmin, se on kuollut. Helvetti, toi ei kyllä liittynyt asiaan yhtään sit. Ettekö te oo tässä pelissä enää? Missä Mä te tapoin pelaatte? ekan tyypin. Mä joinaan tähän teille sitten, mä oon pari tappoa. Tuo. Limu, kato, Tänne kato, menee kato, sitä. tapaa ekan tyypin. Onks se siinä kohtaa jo? Opettaa. Kuka sä puhaltanut? En tiedä. Tää menee YouTubeen sitten muuten. Limu, kato sen kohdan, niin mä tapoin tyypin. Tuu sit teidän pelin kanssa. Saat pelata. Ilmeisesti. Ai ai. Mä vedin kunnon tapot äsken. Limu, me katto äkkiä. Kunnon tapati. Limu, puhuuko sä? Limu, Mä näin to. No tässä nähnyt sitä, kun tapoin joku 3 tyyppiä putkea tai jotain. Jaa. Nyt mua ammutaan takapäin. Ootteko te Bloodman Ripkides? Näetkö sä sen kohdan, Limu? Ootteko te Blood Money Ripkidessä? Ootteko te? Joo. Mä en näe.
Ei mun katsoks mun striimiä vielä. Katon. Älä kysy tolloin. Seivaaks tätä niinku striimiä? Häh? Ei tomaatilla seivaa, se pitää Mä pistää tallennan. koneelta. Mä tallennan, mä pistän Seivaat sä sen? YouTubeen. Joo, mä seivaan, En pistän seivaa. YouTubeen. Miten sä pystyt seivaa ton striimiä? Vittu sä et nyt ymmärrä. Sä oot niin pälli nyt. Eikä mä tallennan tän mun striimiä, vittu pistän tän YouTubeen. Kuulet sä enää? Joo. Tietysti missä skuadissa, millä tiimillä? Onko toisella tiimillä? Näköjään tässä. Mä pystyn tulla tehdä skuadiin. Pistäkää se privatelt pois ja mä No jonan pistäkää, sen hei, Folio pistä pois privatelta. Pistä pois privatelt tuon skuadi. Kaikki Noin. lapset eivät katso kuvaa sit jos Mä pystyn vieläkään. Tai alhaalla jossain. Mä pystyn vieläkään tulla siihen. Folio pistä pois. Hei mä tien, tomaatti! No Tää niin. huomioida striimiä, niin vetää Horizonista poliisijutskaa. Iso porukka. Jos kaikki kattoo missä menee. Oi kato. En niin mä katso pelaa samaan aikaan. Hyvä kuolen. Tämä on paska. Ja mä pitää. Pistellään nää paljon savua. Koska täällä sisällä on paremmin näillä haulikolla tullut. No noin kyllä osaa ampua nyt. Mun striime kattoo yksi. Se on aikuisviihde. Vetäisiks mä snipulla? Vittu kintti pysähdy. Yritän päästä läpimmäksi tätä. Mitä vittua sä teet? Mä vielä huijan puukon kanssa. Hirveen myrsky tässä mapissa. Oi oi Mikäs siinä? Haha. Mä pistän tohon. Oplee. Voit sit mun YouTube katsoa, pistää sinne kommentteihin, mistä tää on ollut video. Sä vitut sä pistää mitä YouTubetta passu. Pistän pistää. Häh? Pistän mä tää YouTube. Harmi, että tämähän täällä on. Hei, nyt 2 ilman striimaajaa. hirveä Käy ympäri, mä alkan meteen. No, 2 striimaajaa vierekkäin. Striivataan toisiaan. mitä vittua? Aikuisviihde. No, olis meitä. Tää helvetin aikuis. Rikotaan akvaariot. Onko mennään tätä aikuisvihdettä? Tuttunen sitä aikuisvihde. Niin tää menee niinku YouTubeen, mitä sanoo tuollaista vaan. Sori Tulee YouTube. bännit aika nopeesti. Kakkis. YouTuben Kuka? tekijät Mistä? tulee Sitä? Mistä? tykkäämään asioista. Ei ota musta niinku välitää. Mulla on lasersakki talkuun. YouTuben tekijät siis.
Mitä vittua? Musta tuntuu, että ne ota vaan tuonne Mä en kalan saa kuitu. ampua. Frag grenade out! Mä saan oikein tästä riittää. 18.5, 6. Mulla voi tulla se helppi. Ei. 6. Todella huono. Mä oon taas miinuksella niinku. Niin, ei nokka. Mitä vittua nyt taas? Kato sinun sniperi, mitä tehdään sen, mutta on päällä. Osukin wifi. Kävelyttääkin kovasti. Hei siellä meillä kopterikin. Escape copter. Niin. Teillä ei sit mennä. Joo. Mitä se on tosta turkoosin tyypin? Mulla on väärä. vihreetä. Lopetatko sä streamin kattaminen? Etiks? Joo, miksi mä katsoin sitä? Sniper right here. Täällä oli täällä katolla kasvu yksi näyttää kuinka. Kattokaa niitä rappusia. Tuo sinun äiti. Mulla on 2 sniperia. There's less cash out there. 1049. Mä teen yhden trikopelen vielä. Mitä sä Tomakki teet? Mennään nyt kopterille, kun mä nostan tätä kopterille. Ai alas. Anna mä lennästä. Ei mä näen tuon vihollista. Take the stick. Tuli mulle ei. Anna lukee flying skills. Takapäin. Tykkää ottaa teen takapäin ne viholliset. Saat näkää tomaattiin, niin tomaattit on tänne katolle. Anna tuohon. No niin kohta kuitenkin jossain YouTubessa tää limupoika on molester. Mun lästä. Pakkiviitipana äksä pois. Hei, sun takaa. Oho. Mikä toinen oli olevina? Se on. Ohjaavaa vibraa. Limupoika tykkää Spawnaa tehdä videoita alaikäisten kanssa. Säkä kyllä niin aikuiselta kuulosta. He. Nyt kerro kaikille, jumalauta! Kidistä. Täällä toi limupoikat Se sillä joku pässi alaikäisten pistää. kaa. Tarjoo olutta. Täytyy myös suppaa. Mun voi ihan vapaasti haastaa oikeuteen. Kuoletaan jatka. Mitä vittu? Ui. Ylitse meni. Saatana. Aave. Vasemmalla haapi. Katsokoisesti miettii silleen, kuka vittu osti niinku. Uusi. Et mun oikeesti niinku, että me katsotaan näitä videoita. Ei, come on, mulla on 34 YouTube-kanavaa. Mulla ei yhtään katsoja enää limu. Menee katsomaan. Mulla on 256 kattoja. Miksi mä pistän tää heti niinku nettiin? Miksi se pistää sitä nettiin? Kun sä oot ihan vamma. Suspect taken out. Enhän oo, sä oon vammanen. Jep. Safe cash has been dropped. Pistäkää sinne YouTube-kommentteihin mitä pelit te toivotte. Tää on vähän huonolaatusta striimiä. Täällä. 220 V. Se on tosi hyvä laatu. Mä heitin on simuudella se elko tuo kappureen karja. 220 V. Hey, look out. You got one above you. Tosi hyvä laatu. Mä limua mihin mä I saan got siflaan. him. Mä ikki oman siflaan. Ei räffi muuten. Tosi hyvä räffi. Tää on niin vähän pitkä video, mutta ei kukaan mitään jaksa katsoa. Ui, mulla ammutaan. Oi! Oi, minua ammutaan, minua tykkää. Kolmannelta, mitä vittua tää puhutaan tää? Minulla on uusi Mersu. Looks like their command truck. Uusi mönssi. No niin, kuka vittuina ostaa niinku sitä ihmeen zebra-väriä, sitä vihreä zebraa, kun sen pystyy tehdä itekin nykyään.
Miten se pystyy tehdä? Ihan helposti. No, Täällä kun benchis. niin mitä se pystyy tekemään? Millä materiaaleilla? Ottaa muokaa niitä kamoja, tai se valkoiset sen verran kamoja. Got that fucker trapped! Kodin lakaan, jos sä iskimään käyttää sitä. Onko se niinku vaan jos teet jonkun kamo vaikka G36C, niin onko se niinku samaa niinku Black Opsissa toimii silleen niinku, että jos sä pistät vaan yhteen aseeseen, niin ei tuu muihin aseisiin se kamo. Our vault's been hit. Ei Get tuu back to muihin the aseessa. vault. Se on vaan yhteen aseessa. Kyllä se aseessa. Mitä on paskaa kiinni? OKM. Mitä sitä hän pistäis? Pitäisikö pistää 9.15. kunnon toi Blue Tigeri? Mikä on tossa MV4, mikä mun lemppari. Cash has been removed from our vault. Down! Kuka tietää, jos se puhuu? MV1 se Blue Tiger. Tiedätkö sä Suometal? One more down! Eikö se pelannut MVtä ikinä? Ei tomaattikaan pelannut. Tommonen Ungameri. Ungamerit on kielletty tästä paikasta. Aha. Mitkä on kielletty? Mitä? Paljon. Tää. Se pitää kunnon brain damage vittu aseen. Niin bright colors niinku. No toi yhtään kunnon täksä niinku aivosyöpää. Tämmösen kamon. Yrittäkää vaikka vittu jos on bright värejä. Pink, niin. Hyi helvetti. Aha. Can't take much more of this! Helvettiä. Mä en osaa kyllä helikopterilla ajaa. All units, we are running out of time. If you're Ensin ready, osaa. get into the vault. No lennä. Okei. Kyllä mä voin lentää. Joo, morotospa kaikille. Tää video on nyt valitettavasti loppu tähän. Joo, tilatkaa ja kommentoikaa tähän paskavideoon.